Videota voi katsella myös iPadista. Niitä voi kyllä tämmöisen kanssa tehdäkin. Tässä on kamera jossain. Onko se tossa? Joo. Täällä on joku nappula varmaan, mistä sen saa päälle. Sillä voi tehdä. Okay. Tuommoisissa perusvideoissa on keskimäärin niin kuin alku ja keskiosa ja loppuosa. Mahtaisiko tällä pärjätä? Niin, tässä on joku alku pitää olla. Ja sitten siinä on keskiosa. Ja voisi sanoa, että jos olisi keskiasia. Ja sitten jonkunlainen lopetus. Näillä mennään. Tässä on tämä perusjuttu, käsikirjoituksen perusjuttu ja tänne tulee sitten osia. Ja ei mitään pitkiä videoita, kun niin paljon lyhkäisiä videoita kuin siis joku yksi pitkä. Ja malliksi me nyt tehdään sitten Jarmon kanssa tässä semmoinen video, joka käsittelee myyntityötä ja autokaupassa. Ja oikeastaan tietotekniikan käyttö myyntityön apuna autokaupassa. Se on meidän semmoinen niin kuin case tässä, mistä me tehdään video. Nyt kun Mauri tulee tänne, kysymme häneltä, mikä on videon tekemisen tärkein vaihe. Mauri, Niin. Onko sinulla hetki aikaa? Joo, kyllä. Mikä on mielestäsi videon tekemisen tärkein vaihe? No, aloittaminen. Ja jos et muuta keksi, niin aloittaa heti. Se saa niin kuin tehty video parempi kuin tekemätön video. Siitä vaan tekemään. Sen voi sitten roilata pois tai jotakin. Heti vaan hommi. Se on, videon duunaaminen voi joskus kyllä olla ihan yhtä monimutkaista kuin tämä Pasila-asema. Siis heti ei niin tajua, että ollaanko tuolla tulossa vai menossa. Siitä se sitten lähtee ja sen kanssa sitten eletään. Kato, sieltä tulee juna just. Tuleekohan se Turusta tai Lokalahdelta. Sanoin, että isken niin, että siihen videoon tulee vaan muutamia pelkästään. Jos junassa voi katsella videota.